Sanni, marraskuun vaihtuu joulukuuksi. Mitäs kuuluu elämään? Elämään kuuluu sellaista, että on tullut fysiikkapuolelle uusi valmentaja ja sitä kautta vähän uusia kuvioita sitten tuonne fysiikkapuolelle. Vähän enemmän just tämmöistä toiminnallista ja enemmän sellaista supistavaa, venyttävää treeniä. Ollut tosi erilaista ja pirkistänyt tavallaan sitä syksyä, mikä on normaalisti ollut ohjelmassa PK-kaudella. Että jotenkin kun ajattelee PK-kautta, niin se ei ole helpoin kausi, ainakaan itselleen, kun tulee vähän semmoinen, kun, no totta kai tämä sää tekee, että on harmaata ja pimeätä ja näin, mutta jollain tapaa tämä uusi treeni, niin se on tavallaan tuonut siihen semmoista uutta virkistystä ja kirkkautta, niin hyvällä mielellä tällä hetkellä ja aika energisenä ja motivoituneena. Ja kuulostaa oikein mukavalle, turha tässä on sitten kyselläkään kevään odotuksista mitään, kun kaikki tuli siinä. Mutta viime kesänä Paavo Nurmi Gamesissa ei naisten kehästä ohjelmassa ollut. Oot varmaan kuullut, että heittopaikka on aika herkullinen. Onko odotuksia ensi kesän suhteen? Joo, siis mulle tuli sähköposti, että osallistun nyt niin Paavo Nurmi Gameseihin, mutta se oli sinänsä surullista katsoa, kun eihän siellä ollut omaa lajia. Olisin kyllä todellakin mielelläni mennyt sinne heittää. Ja onhan siellä Kalevan kisat ollut, että on sitä niin kuin kokeiltu jo. Hyvä paikkahan se on heittää. Ja kyllä se houkuttelisi varmasti muitakin naisheittäjiä mennä sinne kisaamaan. Sitten tasokkaasta urheilusta vähemmän tasokkaaseen. Oot katsellut tuossa ruuskaisen pingistä, mitäs toi sujuu? No, kiikka vitosia hän siinä yrittää. Että 50-50, että onnistuuko vai ei. Että se riippuu tuosta toisesta vastaanottajasta, että onko sillä säkä mimmun, että kaikkia nippoja ne yrittää, mutta en tiedä, kyllä yllättävän hyvin kyllä vetää. Että. Mutta et suosittele lajinvaihtoa kuitenkaan, ainakaan tämän olympiadin aikana? Joo, ei todellakaan. Parempi vaan pysyä omassa lajissa ja sitten niin kuin mielen virkistämisessä tehdä näitä muita.